44 tehopistettä, se on Kasperi Kapasen kausiennätys. Viime kaudella tahti oli vielä kovempi, mutta alkukauden menetetyt pelit sekä tynkäkausi olivat ennätyksen esteenä. Tällä kaudella tuo 44 paunaa ylittynee kirkkaasti, vaan silti Kapanen ei ole läheskään tyytyväinen kauden otteisiinsa ja laituri on Rahtusen ikävönyt Jevgeni Malkkinia. Ei Kapasella ole silti kehnoarpa käynyt korvaavan sentterin kanssa. Jatkosopimuksen solminut Jeff Carter pahtaa parhaassa iskussaan 5 vuoteen. Aikamoinen pelurit on siis nakuttanut muutaman maalin ja pelannut muutaman pelin. Ja tietysti se on kanssa hauska se, tavallaan se historia, mitä mun isällä ja sillä on ollut. Ja tavannut sen niin kuin nuorena poikana ja niin pääsee pelaamaan sen kanssa. Ja vanhaksi mieheksi niin luistelee vielä tosi nopeasti ja iso kokoinen kaveri. Ja tykkään pelata hänen kanssa tosi paljon. Silmiin pistävää Penguinsin tekemisessä on ollut jatkuva itsekriittisyys. Vastikään voittoja kertyy 19 ottelusta 17, ja silti Sidney Crosbyn johdolla joukkue vaatii itseltään parempaa. Meidän se standardi on tosi korkea, että vaikka voitetaan pelejä, niin voidaan silti sanoa, että ei ollut meidän parasta, ja katsotaan videoa, ja koetaan vaan parantaa sitä meidän peliä. Samalla Penguinsissa on käynnissä ikuinen taistelu varsinkin laiturien osalta kärkiketjujen pelipaikoista. Tämäkin seikka lienee vaikuttanut Kapasen omaan itsekriittisyyteen. Miten se pitää niin kuin hereillä, kun siellä on koko ajan noin kova kilpailu käynnissä pelipaikoista? Totta kai sitä haluaa aina onnistua ja henkilökohtaisesti ei ole sillä lailla mennyt, miten itse olisi toivonut, mutta on tässä vielä puoli kautta jäljellä, että ei niin kuin mikään hätää ja toivottavasti nyt kemiat vähän loksattaisi paremmin kohilleen, että pääsee nyt Ginon kanssa taas pelaamaan enemmän ja niin kuin sanoin, paljon peliä jäljellä. No, kuulostaa sinänsä ihan hauskalta, sulla on samantyyppistä itsekriittisyyttä kuin koko teidän joukkueella. Jos miettii vaikka niin kuin sun pistetehtailua, että kuitenkin oot jotenkin uras parhaassa vireessä tällä hetkellä sen osalta. No joo, mutta niin kuin sen vaan tuntee itse, että pystyy vielä parempaan ja mun mielestä on hyvä merkki. Ei sitä kannata liian kriittinen tietysti olla. Se on ehkä mulla se ongelma, että välillä on vähän liian semmoinen ja sitten ei myöskään voi sit olla liian tyytyväinenkään mihinkään, että sitten se kehitys tavallaan tuntuu nyt, että pääsee vähän rytmin mukaan ja pelaa nyt parempaa kiekkoa, että jalat liikkuu ja tuntuu, että tulee paikkoja enemmän, niin toivottavasti se kiekkokin rupeaa uppaa enemmän. Näin siinä Kasperi Kapasen ajatuksia tästä meneillään olevasta kaudesta ja myös Jeff Carterista, jonka pelaamista hän on nähnyt jo pienenä poikana isä Sami Kapasen pelatessa Carterin kanssa. Hän sanoi siinä myös Kapanen, että paljon tuntuu siltä, että olisi vielä annettavaa enemmän kuin mitä saa itsestään kaukalossa irti. Niin, sehän on paljon myöskin roolista kiinni, että kun hän teki Torontossa 20 paalia, hän oli kärkiketjuissa. Nyt taas sitten menestyvässä Pittsburghissa hän on ollut enemmän niin kuin kakkos- ja enemmänkin kolmosketjun pelaaja ja tehnyt semmoista 10 maalia kumminkin puolin. Ja uskoisin kuitenkin tällä kaudella 9 häkkiä jo plakkarissa, että siihen voisi toisen 9-10 maalia, niin sitten päästä siihen uran huippusuoritukseen 20. Oni, vaikka kivasti on kulkenut, niin kertoo Kapasesta pelimiehenä ja organisaatiosta siinä, että aina halutaan parempaa, että ei olla tyytyväisiä siihen. Ja kyllä mä näen, että Kasperi pystyy melkein joukkueessa pelaamaan roolia kuin roolia siinä, mutta varmasti tärkeä pointti hänelle on se, että on se rooli mikä tahansa, niin se otetaan vastaan avosylin ja tehdään sen eteen töitä joka ikinen päivä. Et mies pystyy tekemään paljon pisteitä varmasti, mutta pystyy olemaan myöskin checking line puolella, koska on niin hyvä fysiikko. Joskus Suomessa jääkiekkokeskustelussa ymmärretään hiukan väärin. Tänä päivänä NHL-joukkueisiin kerätään parhaat mahdolliset pelaajat ja sitten se joukkuehierarkia sieltä päättää, kuka on ykkösessä, kuka on kakkosessa, kuka on kolmosessa. Ja että esimerkiksi Kasperi Kapanen, 20 maalin mies ja tämmöinen niin kuin Suomessa puhutaan niin kuin taitopelaaja, playdriveri pelaaja, niin hän pelaa NHL:ssä kolmosketjuun. Niin se kertoo sen tämän päivän NHL:n pelin vaatimustasosta. Ja tämän päivän NHL-pelaajista puheen ollen siinä suomalaiset aktiivihyökkäjät ja grafiikka näyttää, että Kasperi Kapanen suomalaisista aktiivihyökkäjistä 9. tehokkain ollut toistaiseksi. Ja kyllä, hän on ollut hyvissä joukkueissa, pelannut nimenomaan
hyökkäysorientoituneissa joukkueissa, kuten Toronto ja Pittsburgh? On, ja nyt Pittsburghissa, jos vertaa Torontoa, niin nyt se on päässyt voittavaa kiekkoa pelaavaan joukkueeseen. Sen sijaan, että vähän Torontosta on ollut semmoinen fiilis, että se on semmoista show-meininkiä, ja se voittamisen viimeinen steppi on puuttunut sieltä vuosien ajan. No vaikka teki 20 maalia Torontossa, niin kyllä ura on koko ajan niin kuin tullut semmoiseksi voittavammaksi, luotettavammaksi pelaajaksi. Ja nyt Kasperi Kapanen on sitten, kun heilläkin on Pittsburghilla tähtäin siinä varsinkin ensimmäisen playoff-kierroksen voittamisessa, niin hän voisi olla se pelaaja, joka tekee sen pienen eron ja niitä tärkeitä maaleja kärjen takaa. Kyllä, hänen pitää myöskin itseensä arvostaa siitä, että mieluummin tekee Pittsburghissa 10 maalia ja voittavassa joukkueessa, kun tekee 20 maalia Torontossa, mikä häviää. Aivan oikein. Nosti siinä myös esiin Jeff Carterin, joka on nostanut Stanley Cupia tänään Penguinsin vastassa olevassa Los Angeles Kingsissä. 26 tehopistettä Jeff Carterilla kasassa tällä kaudella. Hän siirtyi kesken viime kauden nimenomaan Kingsistä Penguinsiin. Ja näyttäisi siltä, että ottaen huomioon hänen tuoreen jatkosopimukseni, löytänyt Ossi myös uuden kodin ja itsensä nyt Penguins-paidassa. On löytänyt uuden paikan. Jos mennään aikaa taaksepäin, niin Filissä oltiin samaan aikaan. Ja se oli siitä ensimmäisiä vuosia, kun hän kantoi Richardsin kanssa joukkuetta ja peräsi erittäin hyvää kiekkoa. No siellä ei asiat mennyt ihan putkeen. Filissä hankkiutuvat ero Carterista, Richardsista samaan aikaan. Carter kävi Kolumbuksen kautta, Richard suoraan Losiin. Jälleen, jopa romanttinen jälleennäkeminen sieltä, kannujen nostelua. Ja sen jälkeen on ollut vähän laskusuhdannetta, mutta nyt Pittsburghissä, niin aina silloin tällöin maisemanvaihdus vaan tekee hyvää. Ja päässyt taas pysymään Pennsylvaniassa, ikään kuin vanhan vihollisen riveihin. Ja mä uskon, että siinä on tämmöisiä pieniä asioita, mitkä on tullut lisää kipinää miehelle. Jeff Carter, 1132 ottelua, joissa 411 maalia. Eliittimaalintekijä, huippupelaaja. Minkälaisena Nemo näet Jeff Carterin roolin nyt Penguinsissa, joka tietysti haluaa menestyä? No, isokokoinen tuommoinen täydellinen kolmosketjun pelaaja, joka sitten pystyy pelaamaan sitä big boy -hokia, jota hän pelasi silloin Losissa niinä, kun he voittivat niitä kaksi mestaruutta. Eilen nähtiin Ryan Getzlavia Anaheimin paidassa ja sitä big boy -hokkeita, mitä Kaliforniassa pelattiin. Pitkissä pudotuspelisarjoissa johdossa olevissa tilanteissa kolmannessa edessä tarvitaan big boy -hokkeita, ja sitten hän on erittäin hyvä maalin ympäristössä, hyvä ylivoimapelaaja, ratkaisijan kyvyt. On, ja tässä kun sä katsot Pittsburghin keskikaistaa, niin on isoja kavereita. Crosby on vähän snadimpi, mutta Malkin, Carter, Boyle, todella isoja kavereita, isoja, vahvoja vääntää. Ja siihen kun heitetään vielä Aston Reese ja Teddy Bluger, niin on sitten niin kova keskusta heillä yhdessä Carolinan kanssa, että puhutaan sarjan kovimmista nelikoista, viisikoista keskikaistalle. Minkälaisena ne on näet Penguinsin mahdollisuudet tässä kohtaa kautta? No tietysti he ovat epäonnistuneet nyt kolmena kautena peräkkäin ensimmäisellä kierroksella, ja se ensimmäinen kierros on nyt se akilleen kantapää, ja se voittaminen, ensimmäisen kierroksen voittaminen, ja siitä jatkoon meneminen. Ja uskon, että kakkoskierroksesta eteenpäin Penguinsin hyvyys tulisi eteen. On, ja tällä kauden Penguins on taas löytänyt sitä niiden identiteettiä uudemman kerran. Ja sitten tietysti iso rooli Tristan Cherry maalilla. Että viime playoffissa ei oikein onnistunut. Tänä vuonna on ollut todella hyvä. Mutta sitten kun tulee isojen panoksien pelit, niin kestääkö se kantti vielä? Tristan Cherrya on nyt peluutettu paljon. Hänet halutaan siihen rooliin, että työnnetään eteenpäin ja eteenpäin, että hän on totaalinen ykkösmaalivahti, ei puheita muista tilanteista, kaikki vastuu Cherrylle.